Meidän on tarkoitus olla opetuksen ääressä, raamatuopetuksen ääressä. Mä en tiedä yhtään, mikä teidän kulttuuri ja historia on näissä illoissa, mutta on pyydetty pitämään raamattuopetus, niin ajattelin, että mennään sille. Aiheena on tällainen kuin uskonko näkemättä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin ollaan vielä yhdessä. Jeesus, me kiitetään siitä, että sulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Me kiitetään, että me saadaan uskoa sinuun, vaikka emme sinua näillä silmillämme nyt näe. Mutta kiitos, että saamme nähdä sinut hengen silmillä. Herra, me kiitämme, että me saamme uskoa sinuun, jota emme ole koskaan nähneet, mutta tulemme kerran varmasti näkemään. Tämä lisää meidän luottamusta sinun sanasi. Ja sinun sanasi on totuus. Aamen. Vuonna 1955 5 amerikkalaista nuorta miestä lähestyivät Ecuadorin hiidakossa väkivaltaisena tunnettua Huaroani heimoa. Heidän tavoitteensa oli saada heihin yhteys ja kertoa heille Jeesuksesta. Pitkien esivalmistelujen jälkeen he laskeutuivat keltaisella lentokoneella tuonne Kurajoen poukamaan. Pari tuntia myöhemmin kaikki 5 miestä kuolivat keihään iskuihin. Viestit tuosta tapahtumasta kiiri kaikkialle maailmaan kristittyjen keskuuteen ja se vaikutti valtavan paljon kristityissä. Esirukousta ja ihmettelyä, että miksi Jumala sallii tämmöisen hirvittävän asian tapahtua. Ne olivat sentään Jeesuksen nimessä mennyt ja uhrannut kaiken ja kaikki näytti hyvältä ja sitten yhtäkkiä 4 miestä surmasivat heidät keihään. Monien on vaikea ymmärtää, mitä haaskausta, mitä vääryyttä, mikä epäonnistuminen. Ja sitä ihmeteltiin kovin paljon ympäri maailmaa, mutta vielä enemmän sitten muutaman vuoden päästä ihmeteltiin sitä, että 2 surmatun aviopuolisot lähtivät tuon saman heimon pariin kertomaan Jeesuksesta, jatkamaan sitä työtä, mitä heidän miehensä olivat aloittaneet. Ja ihmeteltiin valtavan paljon, että mitä esimerkiksi Elisabeth Elliot, miten hän saattaa viedä pienet lapset tuon väkivaltaisen heimon keskuuteen. Ja kun häneltä kysyttiin, hän sanoi, että Jumala ei ole ottanut pois sitä kutsua. Miehet on tehnyt oma osuutensa, nyt on heidän vuoro. Ja 2 naista mukana on myös mikä se Saintin etunimi oli? Elliot. Nate Saint. Ja hänen siskonsa meni sinne. Joo. Nate Saintin sisko meni tämän Elisabeth Elliotin kanssa sinne heimoon. Ja Nate Saint kasvoi sillä heimossa. Hän kastettiin kristityksi sillä heimossa. Ja heimossa ja siitä tuli hänen lapsuuden kotinsa. Mutta myöhemmin hän lähti sitten länteen. Ja hän palasi sinne. Takaisin kotiin. Jatkamaan sitä työtä, mitä hänen siskonsa ja hänen setänsä. Eikö isä toi isänsä oli tehnyt? Eikö Neitseet ollut? Neitseet oli se isä ja sen sisko Rachel meni. Ja Rachel oli tämän Neitseet, josta sä nyt puhut. No meillä menee sekaisin. Mulla menee sekaisin. Neitseet oli se, joka kertoi tästä. Hänen isänsä oli kuullut siellä. Joka tapauksessa tästä puhutaan kotona. Joka tapauksessa tämä mies, joka kuuli sitten isänsä kuolemasta, hän kuuli sitä sen mieheltä, joka oli surmannut hänen isänsä. Ja
päästyä yli omien tunteidensa, tämä surmaajari kertonut, että he olivat nähneet valon surmattuaan nuo 5 miestä. Ja tuo valon keskellä oli kymmenittäin valkoisia hahmoja. Myöhemmin hän ymmärsi, että ne olivat enkeleitä. Ja he kuulivat siinä merkillistä, ihanaa musiikkia. Kun sitten vuosien jälkeen tästä kaikesta tehtiin elokuva, End of the Spear, ja siitä tehtiin dokumentti, niin tuossa dokumentissa, tuon dokumentin nähtyään yksi näistä murhaajista sanoi, että tämä on se sama musiikki, minkä me kuulimme siellä sinä iltana tai sinä yönä. Kuuletko sinä, tuo sama pasuuna soitto, me kuulimme tämän silloin sinä yönä. Ja he saivat valtavan vakuutuksen siitä, että Jumala vahvisti tämän kaiken myös yliluonnollisella tavalla. Mutta vuosia meni ilman yliluonnollisuutta. Vain sen käskyn varassa, että Jumala on käskenyt mennä kaikkeen maailmaan ja kertoa kaikille Jeesuksesta. Ja tuolla syttyi herätys ja se heimo tuli uskoon. Ja ne kaikki murhaajat tuli uskoon ja he olivat ensimmäisiä yli 60-vuotiaita siinä heimossa, koska se heimo tappoi aina toisensa. Ja taisi olla niin, että hän kuoli joskus 80-vuotiaana. Joka tapauksessa tätä jälleen ihmeteltiin maailmassa. Ja on ilmeisesti tämä tapahtuma muodostui myös semmoiseksi lähtölaukaukseksi tuhansien nuorten lähetystyöntekijöiden lähtemiseen ympäri maailmaa. Siitä syntyi lähetysherätys. Ja moni ihmetteli, että minkä takia niiden 5 miehen tuli kuolla. Ja esimerkiksi tämä Jim Elliotin vaimo sanoi, että he ovat saaneet enemmän aikaan kuolemansa kautta, kun olisivat konsanaan saaneet aikaan elämänsä kautta. Kristilliseen uskoon liittyy olennaisesti sellaista näennäistä ristiriitaisuutta. Ja siihen liittyy myös voimakas yliluonnollinen elementti. Jumala toimii siellä, missä sitä kaikkein vähiten odottaisi, ja silloin kun se on kaikkein epätodennäköisin. Keskellä kriisiä, keskellä kärsimystä, keskellä epäonnistumista. Silloin Jumala toimii kaikkein eniten. Sitä lähetyshistoria meille puhuu. Hän näyttää käyttävän enemmän vastoinkäymisiä, onnettomuuksia ja katastrofeja ihmisten silmien aukaisemiseen kuin inhimillistä onnistumista. Hän toimii itsessään heikkojen ihmisten kautta ja hän käyttää sairautta ja köyhyyttä ja vastoinkäymisiä vetääkseen meitä luokseen. Hänen suuruutensa tulee esiin inhimillisten epäonnistumisten keskellä. Ja herää kysymys, että miksi hän toimii näin? Miksi Jumala toimii näin? Miksi täytyy aina mennä niin, että Jumala vastaa viime tipassa? Tai miksi Jumala ei anna heti niitä vastauksia ja auta heti lävitse niiden vaikeuksien? Vai miksi hän vie lävitse niiden vaikeuksia? Ainakin siksi, että me emme luottaisi itseemme, omaan järkeemme, omiin mahdollisuuksiimme. Ainakin siksi, että näkisimme oman ajattelumme rajallisuuden. Ja ainakin siksi, että Jumala saisi olla Jumala. Me tehdään hänestä ihan liian helposti itsemme kokoinen ja itsemme näköinen. Me emme näe maailmaa Jumalan silmin. Ja siksi mä haluan kysyä sulta tänä iltana, että saako Jumala olla sinulle Jumala?
saako Jumala olla meille Jumala, isolla jiin. Meillä on itse kullakin joskus epäilyksiä Jumalan ja näkymättömän todellisuuden suhteen. Entä jos se kaikki on sittenkin tässä? Entä jos ei olekaan Jumalaa? Entä jos ei olekaan taivasta, eikä helvettiä, eikä enkeleitä, eikä demoneja? Entä jos onkin niin, että mihin puu kaatuu, siihen se maatuu? Yksi kysymys, minkä varmaan jokainen meistä joskus kysyy mielessään, kuuluu näin. Miksi sä Jumala et ilmesty mulle ja puhu mulle suoraan? Suomen kielen, please. Miksi Jumala edellyttää meidän uskovan? Uskomaan sellaiseen, mitä me emme näe. Raamattu kertoo Tuomaasta, jolla oli epäilyksiä hengellisissä asioissa. Ja kun mä valmistelin tätä, niin mä tajusin, että tähän sopii enemmän kuin hyvin tähän aikaan, koska me eletään nyt pääsiäisen ja helluntain välistä aikaa, jolloin Jeesus ilmestyi opetuslapsille. Ja niin myös nämä tapahtumat ottivat paikkansa juuri tuohon aikaan. Mutta Tuomas, jota sanottiin Didymukseksi, yksi niistä 12, ei ollut muiden opetuslasten kanssa, kun Jeesus tuli. Niin muut opetuslapset sanoivat hänelle, me näimme Herran. Mutta hän sanoi heille, ellen näe hänen käsissään naulujen jälkiä ja pistä sormeani naulujen sijoihin, ja pistä kättäni hänen kylkeensä. En minä usko. Nämä molemmat nimet, Tuomas ja Didymus, merkitsevät kaksosta. Joten voi hyvinkin olla, että hänellä oli kaksonen, josta me ei tarkemmin tiedetä. Syytä, miksi Tuomas ei ollut toisten kanssa silloin, kun Jeesus ilmestyi, ei kerrota. Mutta muut opetuslapset olivat nähneet Jeesuksen sinä samana päivänä, kun hän oli noussut kuolleista. Vakuuttuneet, että se on totta. Mutta kuultuaan kumppaneidensa kokemuksesta, Tuomas todennäköisesti häntä otti päähän. Enemmänkin kuin otti päähän. Hän toivoi ei vain jotakin merkkiä, vaan sitä kaikkein intiimeintä ja varminta Jeesuksen haavoihin koskemista. Miettii jälkeenpäin monta kertaa, että mistä se sai päänsä, että ellen koske hänen haavoihinsa, en usko. Ellen näe, ellen pistä, en usko. Oli hänellä otsaa. Vaatia sormensa laittamista toisen haavoihin. Voi olla, että Tuomaksen reaktiossa heijastuu ihan inhimillinen harmitus ja pettymys ja turhautuneisuus, joka niin usein näkyy vähättelynä ja uhoamisena. Voi olla, että häntä otti päähän, kun muut kokivat maailman suurimman ihmeen, mutta häneltä se meni ohi. Joka tapauksessa hän vaati konkreettista todistetta Jeesuksen ylösnousemuksesta. Millaisia todisteita sinä kaipaat voidaksesi uskoa Jeesukseen? Millaisia todistuksia sinä olet kaivannut elämässä aikana? Miten paljon sinun asennoitumiseesi vaikuttavat historialliset tosiasiat? Se, mitä oikeasti tapahtuu. Miten paljon erilaiset inhimilliset pettymykset ja harmitukset, kun on kaikki mennyt pieleen ja ottaa päähän? Miten sinun uskosi vaikuttavat sun omat pettymykset? Kun Jeesus sitten viikon päästä ilmestyi läpi seinien opetuslasten keskelle, kiinnitti Jeesus heti huomionsa Tuomakseen. Ja teksti kuuluu näin. 8 päivän perästä hänen opetuslapsensa taas olivat huoneessa,
ja Tuomas oli heidän kanssaan. Niin Jeesus tuli ovien ollessa lukittuina ja seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Ja sitten hän sanoi Tuomaalle, ojenna sormesi tänne ja katso minun käsiäni ja ojenna kätesi ja pistä se minun kylkeeni. Äläkä ole epäuskoinen, vaan uskovainen. Ja Tuomas vastasi ja sanoi hänelle, minun Herrani ja minun Jumalani. Tämä viikon kuluttua sitä pidetään yleisesti sanontana, joka tarkoittaa 8 päivän kuluttua. Sitten niitä tarkoitettiin ikään kuin viikon päästä, suurin piirtein viikon päästä. Semmoinen se sanontana ilmeisesti oli tullut aikaa. Ja opetuslapset olivat jälleen koolla. Ja mikä oli hämmästyttävää, ensimmäisenä he tajusivat, että ups, Jeesus on kuullut kaikki keskustelut. Kaiken mitä me on puhuttu, Jeesus on kuullut. Mitä ihmettä mä oon sanonut tänä aikana. Eikä Jeesuksen tarvinnut kerrata ja palauttaa mieliin, mitä tuli puhuttua. Hän meni suoraan asiaan. Hän osoitti sanansa Tuomakselle ja kehotti häntä nyt sitten koskettamaan hänen käsiään ja hänen kylkeään, hänen haavojaan ja vakuuttumaan, että se on totta. Hän on ylösnoussut. Varmaan tässäkin vaiheessa Tuomas jo tajusi, että hän on tekemisissä Jumalan kanssa. Jumala, joka näkee kaiken, kuulee kaiken, tietää kaiken, muistaa kaiken. Ainakin mulle tämä puhuu Jeesuksen valtavasta rakkaudesta. Hänellä oli kärsimällisyyttä huolehtia ihan vain yhden kaverin epäilyksistä. Hänellä oli rakkautta nähdä vaivaa Tuomaksen tähden. Kysymys oli enemmänkin Tuomaksen epäilystä kuin itsepäisestä epäuskosta. Jeesus ikään kuin sanoi, että okei Tuomas, jos tämä antaa sulle rauhan, niin laita sitten sormes mun haavoihin. Vaikka voin kuvitella, että Jeesus on ajatellut, en mä sitä kyllä tykkää. Mutta laita ne sitten. En tiedä. Kenties Jeesuksen ruumis oli niin paljon erilainen, että se ei tuntenut samalla lailla vastenmielisyyttä kuin me kenties tuntisimme tuossa tilanteessa. Mutta joka tapauksessa se, miten Tuomas vastasi Jeesukselle, on yksi Uuden testamentin kovimpia uskontunnustuksia. Minun Herrani ja minun Jumalani. No ensimmäinen kerta Uudessa testamentissa, kun joku opetuslapsistaan tunnustaa Jeesuksen Jumalaksi. Ja se on nimenomaan Tuomas, epäilevä Tuomas. Se on voimakas Jeesuksen jumaluuden ja herruuden puolustus. Se on samalla ikään kuin koko Johanneksen evankeliumissa kulkeneen Jeesuksen jumaluutta kirkastaneen teeman huipentuna. Siihen on vihjattu koko evankeliumin aikana ja tässä ensimmäinen ihminen sanoi sen suomen kielellä. Sinä olet Jumala. Minun Herrani ja minun Jumalani. Eikä hän vaan noin yleisesti sanonut, että Herra ja Jumala, vaan minun Herrani ja minun Jumalani. Ja teksti antaa ymmärtää, että pelkkä Jeesuksen haavojen näkeminen riitti avaamaan Tuomaksen ymmärryksen ja uskon. Teksti ei sano, että koskiko Tuomas Jeesuksen haavoihin. En mä tiedä. Toisaalta sitä mieltä koski ja toisaalta sitä mieltä ei koski, mutta en mä tiedä. Joka tapauksessa Jeesus on ihan yhtä kärsivällinen sinunkin suhteen ja minun suhteen. Jos meillä on kysymyksiä ja epäilyksiä, niin kerro ne hänelle. Hän vastaa niihin yhtä suurella kärsivällisyydellä kuin Tuomaksellekin. Ei ole väärin epäillä, mutta on väärin päättää etukäteen olla uskomatta todisteita.
Siinä on epäilyksen ja epäuskon ero. Epäilys sanoo, mä haluaisin uskoa, kun vain saisin sille hyvät perusteet. Ja epäusko sanoo, sanot mitä tahansa, en siltikään usko. Epäilys on avoin totuudelle ja epäusko on päättänyt jo etukäteen, mikä on totuus. Mä toistan. Epäilys on avoin totuudelle. Epäusko sen sijaan on päättänyt jo etukäteen, mikä on totuus. Meidän kysymyksiimme on varmasti olemassa mielekkäät ja ymmärrettävät vastaukset. Se, mistä Jumala haluaa meidät erityisesti vakuuttaa, on sama kuin Tuomaksen kohdalla Jeesuksen jumaluus. Jeesus ei ole vain hyvä esimerkki, hän ei ole vain hyvä johtaja, hän ei ole vain hyvä opettaja, vaan hän on Jumala itse. Siitä on valtava määrä todisteita, että hän on oikea Jumala ja ainoa Jumala. Koko luomakunta huutaa Jumalan olemassaoloa. Meidän elämän kohtalomme puhuvat Jumalan olemassaolon puolesta. Samoin Raamattu ja koko maailman historia puhuu sen puolesta. Hän ei ole vain Jumala toisten jumalien joukossa. Hän ei ole vain seurakunnan Jumala, vaan hän haluaa olla aivan erityisesti sinun Herrasi. Sinun Jumalasi, minun Herrani ja minun Jumalani. Jeesus sanoi hänelle, sen tähden, että minut näit, sinä uskot. Autuvat ne, jotka eivät näe ja kuitenkin usko. Suurin osa maailman kristityistä ei saa yhtä konkreettista todistetta kuin Tuomas. Mekään emme näe näillä silmillämme tai koske näillä käsillämme Jeesuksen arpisiin, ranteisiin, nilkkoihin tai kylkeen. Mutta Jumalalla on toisenlaisiakin tapoja vakuuttaa meidät Jeesuksen jumaluudesta. Pyhä Henki avaa meidän sisimmällemme, että Jeesus on Jumala. Ja tässä Johannes onnittelee jokaista meitä siitä, että me uskomme, vaikka emme fyysisesti näekään Jeesusta. Autuas on se ihminen, joka uskoo evankeliumien todistuksen ja turvaa Jeesuksen sovitusta. Eli pelkästään sillä perusteella, mitä Raamattu sanoo, jos ihminen sen uskoo, hän on autuas, iki onnellinen. Tämä ei sulje pois sitä, etteikö meillä joskus olisi epäilyksiä, että onkohan tämä totta ja luotettavaa. Sillä me ollaan ihmisiä, jotka olemme sidotut tähän näkyvään ja konkreettiseen, mutta mitä enemmän me tunnetaan Raamattua, me ruokitaan itseämme Raamatun sanoilla, sitä varmempia me olemme Jeesuksesta. Ja sitä enemmän me myös vakuutumme Jeesuksen historiallisuudesta ja jumaluudesta ja kaikkivaltiudesta. Tänä aikana, jona elämyksellisyys ja kokemuksellisuus korostuvat, on tärkeää korostaa, että pelastava usko ei edellytä kokemuksia tai elämyksiä. Ei minkäänlaisia. Vakuuttuminen Pyhän Hengen avulla ja Pyhän Hengen kautta Jeesuksesta ei edellytä kokemuksia. Mutta ihmisen vakuuttumiseen Jeesuksesta kyllä aika usein liittyy. Ainakin jonkinlaista kokemusta Jumalan yliluonnollisen puolesta. Esimerkiksi rukousvastauksia, johdatusta, tietoisuutta Jumalan vaikutuksesta tapahtumien kulkuun ja niin edelleen. Mutta vaikka ei liittyisi, me voidaan olla varmoja Jeesuksesta. Itsestäsi sä et voi olla varma. Toisista ihmisistä sä et voi olla varma.
aviopuolistosta sä et voi olla varma. Mutta Jeesuksesta sä voit olla varma. Koska koko Raamattu lataa kaiken sen päälle, että Jeesus on sovittanut meidän synnin. Jeesus on Jumala. Hän Jumalana kuoli meidän syntien edestä. Me voimme siihen luottaa ja olla siitä varmoja, vaikka emme olisi varmoja mistään muusta. Pietari kirjoittaa näin. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe. Ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielun ja pelastuksen. Kristitty on merkillinen olento. Hän uskoo sellaiseen, mitä ei ole koskaan nähnyt, eikä nytkään näe. Mulla on erittäin hyvä ystävä Vaasassa, kohta 90-vuotias Daffa, tai ainakin 85. Ja Daffa on jättänyt lähtemättömän muiston mun sisimpääni sillä, kun mä monta kertaa nuorena miehenä menin vähän masentuneena hänen juttu silleen torille, kun hän myi siinä kenkiä. Ja Daffa usein sanoi mulle tämän, että Jarmo, eikö se ole kummallista, että me uskotaan sellaiseen Jeesukseen, jota me ei nähdä. Hän rupesi ihan jupileeraan. Hän sanoi, että on se merkillistä, että se on vähän niin kuin tulee semmoinen sanomaton ilo, kun Jumala oikein avaa sen, että Jeesus on mun puolesta kuollut. Ja aina kun mä luen tämän jälkeen, mä näen Daffan kasvot edessäni, kun hän jupileeraa. Tiedätkö sen tunteen, kun joskus ei meinaa pysyä oikein nahoissaan, kun innostuu ja riemastuu Jeesuksen todellisuudesta. Jumala ei odota meidän näkevän häntä näillä silmillämme, vaan sisäisillä silmillämme, uskon kautta. Ja hän lupaa viedä meidät sen varassa taivaaseen asti. Usko on luottamista näkymättömään. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mitä ei näy. Hebrealaiskirjan kirjoittaja määrittelee kristillisen uskon luottamiseksi. Muun Uuden testamentin valossa me nähdään, että se on ennen kaikkea luottamista henkilöön Jeesukseen. Kyse ei ole ainoastaan jostain teoreettisesta totena pitämisestä, vaan myös tuon luottamuksen mukaan ojentautumisesta. Otan hyvin konkreettisen, vähän lapsellisenkin esimerkin täytekeksistä. Mun piti ottaa mukaan kuullinen keksijä, mutta tämä nyt riittänee, että mennään kuvan tuosta Oreo-kekseistä. Me pidämme totena, kuvitelkaamme, että meillä on lastia edessämme herkullisia Oreo-keksejä tai sitten suomalaisia versioita niistä. Ja me pidämme totena, että ne on olemassa. Ja voi olla, että niillä ei ole mulle mitään merkitystä, mutta jos mulla ei ole esimerkiksi nälkä, tai jos mä en pidä moisesta ätläkästä makeasta, mutta jos mä haluan sellaisen keksin, sillä on mulle merkitystä. Niin sen olemassaolo vaikuttaa mun käyttäytymiseen. Ja mä ojentaudun sen mukaan, että nam. On paljon ihmisiä, joille kristillisellä uskolla ei ole mitään merkitystä. Heillä ei ole sille tarvetta. Mutta sitten kun ihminen kohtaa omat rajansa, oman voimattomuutensa tai vaikka toisten ihmisten pahuuden, ja silloin hän kiinnostuu näkymättömästä todellisuudesta. Ja silloin Jumala tavalla tai toisella myös vakuuttaa meidät omasta syntisyydestämme, Jumalan olemassaolosta, Jeesuksen jumaluudesta ja kadotuksen todellisuudesta. Ja silloin hän herättää meidät uskomaan näkemättä. Silloin hän avaa meidän
sisäiset silmämme näkemään, että näkymätön todellisuus on vähintään yhtä todellista kuin tämä näkyvä, jos ei vieläkin todellisempaa. On olemassa yksi asia, joka pystyy varmasti vakuuttamaan jokaisen ihmisen Jumalan olemassaolosta, jos ihminen vain suostuu kuuntelemaan. Ja se on Jeesuksen risti, se mitä tapahtui Golgatalla, missä Jumala tuli ihmiseksi, kuoli ihmisen puolesta. Ainoa ihminen maailmassa, joka ei olisi ansainnut sitä, kuuli kaikkien muiden puolesta, jotka on ansainnut sen. Usko Jeesuksen sovitustyöhön avaa ymmärryksen. Yksi itkeä harhaluulo myrkyttää miljoonien ja miljoonien ihmisten ajattelua tänäkin päivänä. Ja se harhaluulo on se, että ihmisen ei tule uskoa mitään, mitä hän ei ymmärrä. On kuitenkin valtava monia asioita, jotka me uskomme, vaikka emme ymmärrä. Siksi voimme sanoa, että me emme usko, koska me ymmärrämme, vaan me ymmärrämme, koska uskomme. Me emme usko, koska ymmärrämme, vaan me ymmärrämme, koska uskomme. Usko Jeesukseen avaa ymmärryksen. Mä tunnen muutamia oikein viisaita miehiä. Tai älykkäitä miehiä, anteeksi. Oikein älykkäitä ihmisiä, jotka on tyhmiä. Sillä älykkyys ja viisaus ei ole sama asia. Ei se ole viisas ihminen, jolla on suuri älykkyysosamäärä, vaan se on viisas ihminen, joka uskoo Jeesukseen. Sillä usko Jeesukseen avaa ymmärryksen Raamatun mukaan. Me emme usko, koska ymmärrämme, vaan me ymmärrämme, koska uskomme Jeesukseen. Usko on turvaamista Jeesukseen. Niin kuin Mooses yleisi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämän, että jokaisella, joka häneen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tässä Johanneksen 3. luvussa viitataan 4. Mooseksen kirjan kohtaan, jossa puhutaan tilanteesta, jolloin israelilaiset napisivat Jumalaa vastaan ja sanovat, että aina vaan tuota huonoa ruokaa, mannaa. Aamulla mannaa ja illalla mannaa ja päivällä mannaa ja manna kuulia ja manna puuroa ja manna leipää. Ja näin tapahtui. Mooses teki sen ja ne, joita käänny oli purrut, niin jos he katsoivat sinne, jäivät eloon, mutta jos eivät, niin potilas kuuli. Jeesus oppi tuon israelilaisten erämaan kokemuksen ihan tärkeimmän hengellisen opetuksensa pohjaksi. Opettaessaan Nikodemukselle, miten ihminen saa yhteyden Jumalaan, miten ihminen syntyy uudesti ylhäältä, hän vertasi meitä israelaisiin, jotka napisemme Jumalaa vastaan, aina vaan tuota samaa huonoa ruokaa, aina vaan tuota Raamattua. Aamulla Raamattua, päivällä Raamattua, illalla Raamattua. Raamattua, Raamattua. Ja sen seurauksena elämämme tulee käärmeitä, syntejä, jotka purevat meidän elämäämme. Syntejä, jotka lopulta tappavat. Synnillä kun on aina negatiivisia seurauksia. Ja ne vetää aina toisia käärmeitä luokseen. Kun me näemme syntimme, niin me yleensä pyydämme Jumalaa ottamaan pois. Ota pois tämä viina, ota pois tämä porno, ota pois tämä juoruilu. Vaikuta niin, että mä en enää tekisi syntiä. Mutta Jumala ei otakaan syntiä pois. Vaan Jumala on valmistanut sijaissovituksen. Ei pronssista käännettä, vaan Jeesus itse nostettiin ristinmuotoisen tangon päähän. Ja jos ihminen nähdessään syntinsä, katuessaan sitä, katsoo Kristukseen,
Synti ei tapa häntä ikuisesti. Synti ei kadota häntä. Synti kyllä sattuu, mutta se ei kadota. Kun me näemme käärmeitä jaloissamme, kun näemme tekevämme väärin, sanovamme väärin, asennoituvamme väärin, kun huomaamme valittavamme kaikista Jumalalle, me saamme katsoa ristille meidän edestämme siellä roikkuneeseen Kristukseen. Ja kun sä katsot Jeesukseen, kun sä uskot Jeesukseen, sä saat kaiken anteeksi. Tuntuu miltä tuntuu. Samalla sun asenteesi muuttuu. Tyytymättömyys vaihtuu kiitokseen ja katkeruus rakkauteen. Mutta se on hyvin konkreettinen vertaus. Samalla tavalla kuin israelaiset. Joku saattoi sanoa sieltä, että en mä nyt rupea katsoa mihinkään kaukana kiiltävään koristeeseen. Näissä käärmeissä on ihan tarpeeksi. Mun täytyy varoa näitä käärmeitä koko aika. Sama juttu meillä. En mä usko, että sen tautta, että mä en Jeesukseen uskon. Ei se ota tätä ongelmaa pois. Mutta jos mä katson Jeesukseen, uskon Jeesukseen, niin Jumala antaa sen anteeksi. Ja antaa tapahtua semmoisen armon, että myös sen synnin ote minun elämässäni hellittää. Mä muistan oman tilanteeni, kun mä tulin uskoon. Mulla oli sisällä hirvittävä myrsky. Syyllisyys ja pelko ja yksinäisyys painoivat 21-vuotiaasta nuorta miestä Tampereen Aleksanterin kirkossa. Ja mitä enemmän saarnaja puhui, niin sitä kamalampi olo mulle tuli. Mä näin mun omat syntini ja tajusin olevani ilman Jumalaa ja matkalla kadotukseen. Mun sitten saarnamies kutsui seurakuntalaisia tulemaan Jeesuksen luo, kävelemään alttarille, niin se tuntui musta ihan mahdottomalta. Mutta kuitenkin mä tiesin, mistä apu löytyisi. Tuntui kuin tehnyt synnit ahdistaisi tuolta ja kaikki virheet ahdistaisi tuolta ja yksinäisyys ahdistaisi tuolta ja yleinen ahdistus ahdistaisi tuolta ja rikkoutuneet ihmissuhteet ahdistaisi tuolta. Ja mulla ei ollut mitään muuta paikkaa, mihin mennä, kuin Jeesuksen risti. Ja kun mä kävelin sinne kirkon eteen alttarille, niin jokainen askel mulle huusi, että sä hullu käännynny ihmeessä. Mitä sä kuvittelet sieltä löytämässä? Ei tää mitään auta, vaikka kuinka uskoisit Jeesukseen. Mutta huolimatta siitä, miltä tuntui, mä pääsin sinne alttarille asti ja tunnustin syntini ja sain kuulla saarnamieheltä sanat, että sun synti annetaan sulle anteeksi. Ja voi sitä vapautta ja huojennusta. Mä olin niin huojentunut, että mä kirkosta lähtiessäni vahingossa todistin mun vanhalle kaverille. Se oli soittanut mulle ja sanoi, että missä sä oot ollut, kun mä yritin soittaa sulle, olisin pyytänyt sua leffaa. Mä sanoin, että en mä voinut tänään tulla, kun mä tulin uskoon. Ja mä vahingossa todistin sille. Kukaan ei mun ehtinyt sitä sanoa. Niin huojentunut mä olin. Jokainen, joka on tullut uskoon, on uskonut ensimmäisen kerran Jeesukseen vastoin olosuhteita, vastoin tunteita, näkemättä, kokematta mitään. Katsonut ristiin ja kokemukset on tullut jälkeenpäin, joko nanosekunnin jäljessä tai 10 minuuttia jäljessä tai vuoden myöhemmin, mutta yleensä ne on tullut enemmän tai vähemmän. Ja samalla tavalla me uskomme kaiken aikaa. Raamattu kehottaa, että niin kuin te olette uskoon tulleet, niin vaeltakaa hänessä. Samalla tavalla kuin ensimmäisen kerran uskottiin vastoin olosuhteita syntimme anteeksi, niin samalla tavalla me uskotaan tänäkin päivänä vastoin olosuhteita.
ei kyllä tunnu siltä, että voisi uskoa syntinsä anteeksi. Ei tunnu siltä, että tässä on valtava upea Jumalan lapsi. Ei tunnu siltä. Me uskotaan vastoin omia tunteitamme ja omia, usein vastoin omia kokemuksiamme. Me uskomme syntimme anteeksi. Me oltiin vaimoni Piljon kanssa lähetystyössä 4,5 vuotta romaanin lasten parissa ja toisessa kulttuurissa. Kulttuurissa, jossa ei ollut tyypillistä, että voi julistaa syntejä anteeksi. Mä en kuullut koskaan missään Jumalan palveluksessa, että sä saat uskoa nyt syntis anteeksi. Ja se puhutteli mua niin paljon, että mä ajattelin, että sitten mä Suomeen pääsen. Niin mä joka ikinen kerta julistan, että sä saat uskoa syntis anteeksi. Koska me uskomme synnit anteeksi vastoin olosuhteita. Sitä huolimatta, että tuntuu, että me ei olla ansaittu sitä. Niinpä sä saat nytkin uskoa näkemättä ja kokematta kaikki sun synnit anteeksi. Ne on Jeesuksen Kristuksen nimessä anteeksi annettu. Jeesus on kuollut niiden edestä. Ja sun synnit, mitä sä oot tehnytkin tällä viikolla tai männäviikoilla, Jeesuksen nimessä Jumala näkee sun synnit ja hän antaa ne anteeksi, koska Jeesus on sovittanut ne Golgatan keskimmäisellä ristillä. Piste. Ja sä saat uskoa tämän huolimatta siitä, miten vaikeaa tai helppoa se olisi. Näkemättä, kokematta. Ja sen jälkeen me saadaan myös nähdä, että se mitä Raamatussa sanoo on totta. Kun sä tartut siihen, sä tulet yhä vakuuttuneemmaksi.